Hyvää konpäivän aamua kanssaeläjät. Kello on 6 aamulla. Tuli herättyä tässä tunti sitten vähän ennen aikojaan, eikä pystynyt enää nukahtamaan odotukselta. Plus, että tuli nälkä kesken kaiken. Ei vaan piti oikein vielä mitään kunnollista aamupalaa ruveta tekemään, ettei häiritä näitä muita ihmisiä täällä liikaa, joten mä itse sitten tässä syön natsoja ja juon kaakaota. Gerbiilit tuolla terraariossa on tällä hetkellä hereillä ja yksi kanssa ihminen täällä kanssa, mutta toinen nukkuu vielä tuolla makkarin puolella. Olisahan tässä nyt tunnin päästä muutenkin tullut herättyä valmistautua, mutta joo, no tulee ainakin vähän lisäaikaa sille. Nähdään Traconissa muutaman tunnin päästä. こんなにも言葉にしても足りなくて抱きしめるから UFO
Se on hyvä asia aina.
Upea.